Tässä tulee ahven tutoriaali. Eli pitää olla tällainen suutarisepon uniikki väri Lotto Bete pinkki siniglitterinen. Reilu 30 senttiä, hyvä. Sitten kannattaa myös testaa tätä suutarisepon toista uniikkista väriä Lotto Bete mummon kalsarit väris. Tääkin toimii erittäin hyvin ahvenelle ja muulle jalokalalle. Päälle 25 senttinen. Eli joo, nää suutarisepon mummon kalsarit väri ja tää Lotto Bete suutarisepon uniikki väri. Nää löytyy ihan täältä Ivalon suutariseppo myymälästä. Tai sitten niillä on nyt tullut ihan verkkosivutkin, niin sieltä voi käydä nappaa tän Lotto Bete värin ja tämänkin myös. Näillä saa ihan kaikista parhaita ahventa. No moro!